Toka boksi on tää Exciting Macaron versio. Ja sitten tää toka boksi tällaisia istuvia labubuja. Ja hei, kommatkaa tonne alas, jos te haluatte, että mä arvon näistä pari. Mä voisin. Mistä aloitetaan? Näistä seisovista vai näistä istuvista labubuista? Aloitetaan näistä. Oikeesti, mä en usko, että mä sain vihdoin omia labubuja. Siis musta tuntuu, että mä oon vähän liian vanha tähän, mutta it's fine. On kuitenkin vasta 20 jotain, joten I'm still young. She is open. Mistä tässä näkyy, että ketä täällä on täällä boksissa? Okei, tässä ekas boksissa on soy milk, Lucy berry, green grape, sea salt coconut, toffee ja sesame bean. Ja näistä mä haluaisin of course ton pinkin. Sitten on soy milkin tai toffeen. Mutta katsotaan mitä mä nyt saan täältä. Ja mä en saa avata tätä boksia. Oh my god, nyt mä tajun. Hello. Mä en halua rikkoa. Ja pitääkö tää rikkoa? Mä en tajuu. Eikö täältä varmaan? Ensimmäinen labubu-boksi on auki. Ja musta tuntuu, että mä avaan näistä nyt 3. Ja sit katsotaan mitä tehdään niin lopuilla. Tää nyt kutsuu mua ihan ekana, tää keskimmäinen. Tästä tulee nyt mun ihan ensimmäinen labubu. Eli tää on niinku special no matter what. Siis mä oon niin innossani. Okei, mua jännittää. Miksi mua jännittää näin paljon? Apua. Mä en halua vielä nähdä. Kattokaa te eka. Mikä värissä on? Oh my god! Joo, tää oli special, koska tämän mä just halusin. Siis mä oon oikeesti puhunut, että jos mä joskus saan labubun, niin mulla riittää pelkästään, että mä saan pinkin labubun. Ja nyt mä sain sen.